Pimpelipom! Nyt meillä on täällä ruokaa, kassillinen, kohta lähdetään syömään. Efesistä kannettiin 3 ateriaa, kermaperunat, kepapilla, 3 kertaa ja 2 kertaa on tulinen ja 1 kertaa on ihan sellainen vilponen annos, ettei oo mitään tällaista. Nyt me lähdetään syömään tuonne kuistille niitä täällä ihanassa sateisessa Nastolan kylässä. Mut me ollaankin menossa Hollolaa. Lällätti lällätti läälä. Saatiin vinkki, että täällä olisi muka... Täällä olisi joku nappula, mutta ei täällä hanskakotelossa ole mitään nappulaa, että saisi tän pois päältä. Sitä joutuu varmaan, kuulkaa, sajelemaan kohta sillä 1-2-3. Siinähän ei ole mitään tällaisia turhia humputuksia. Ja näin poispäin, että On noikin oikeesti. Miksei näitä suunnitella näitä autoja? Tosin tää nyt on ambulanssi tietenkin ollut alun perin, mutta... Näin ne nyt jumalauta voi saatella asioita vähän tarkemminkin siellä Mercedeksellä, mutta ei ne näköjään mitään. Tollasta paskaa laitetaan autoa, sit niitä ei saa pois päältä. Tai kyllähän sen pois päältä saatana saa, kun ottaa sulakkeen perkele ja pistää sen vittu oleen. Sitten on taas kaiken näköisiä örvellyksiä tossa kojelaudassa mittaristossa lukee. Onhan se nyt pakko pois päältä saada, koska siitä on niin paljon haittaa. Haittaa! Semmonen tapaus. Voi voi! OH3 AC, OH3 EVH. No niin, kyllä se sieltä näköjään pienellä kohinalla tänne tulee suorilla ihan heittämällä, että en tiedä sitten missä antennissa on sitten kerhoaseman konekin. Tässä on vielä se, että itse en ole tätä konetta kovin paljon käytellyt, niin on ihan hiukan hakusessa nämä nappulat ja muut. Joo. No, pääasia on, että pääteaste ei pala, että tietää suurin piirtein laskevansa antenniin sitä tehoa, niin ei tule mitään vahinkoja, niin sehän se pääasia on. Joo, näinhän se on. Juuri sitten, kun se oikea antenni on kiinni, että se on sen. Joo. Mennäänkö toistimelle? Tää vähän rupsuttelee tässä, niin mä voisin vaikka kutsua tuossa toistimen kautta, jos onnistuu. Jos sä keksit, mistä se kääntyy sinne. Joo, siinä on vaan semmonen pikkuinen juttu, että mä en tiedä sitä, miten tää saa tätä toistimella ja toistin erotusta, mitä opiskelijoissa. No, ihme on, jos se ei ole valmiiksi jonnekin muistipaikkaa laitettu. Sekin on aika todennäköinen, mutta sitten seuraava kysymys, että missä täällä on nää muistit. Niin, kyllä, mä tiedän ton, en mäkään sitä omaa konetta oikein kaikkea vielä menee vähän. Ei oo niinku silleen selvää, että painanpa tosta, että joutuu niinku hyvässä lykyssä muutaman 3-4-5 minuuttia vuntsiin ennen kuin onnistuu. Joo, kyllä. Tehdään silleen, että palataan tuossa toisen kerran sitten taas tietää lisää ja on tutumat laitteet. Näin kuule tehdään. Ei muuta kuin 7-3 sinne kerrolle ja pitäkää hauskaa. Toivottavasti on kahvipannu kuumana. Palataan astialle. Oho, 3 Emeli Vittori Heikki. Moi moi. Joo, en kyllä saanut lukua enää tässä kohtaa sen verran kahis ja kihis. Mut joo, ei muuta kuin palataan, moi moi! Moi moi! Kyllä. Ihan ouvon kuulonen toi ääni. Mitä? Ihan ouvon kuulonen ääni. Ai Vesan ääni? Se oli se kerhokone, mä en tiedä onko siinä käsimikki vai pöytämikki vai mikä siinä on. Ainahan se vähän muuttaa kun kone on toisella. Koirilla käy nenät jostain syystä. Yleensä me tunnistamme ne kentät. Kyllä mä olisin tunnistanut, että toi on Vesa. Mut ehkä
mä oon kuunnellut jo Ellaa aikoina sen ääniä, että... Se oli vähän kirkas diskanttivoittoinen soundi ja näin. Eikö mä nyt sekaan se jämmästä? Niin, no, nailonpiitti soundi. Meidän se kohta syömään. Mennään syömään. Täytyy kuulkaa semmonen ihme täällä tiellä, että tota, tää on jo vähän kuvaamisen arvoinen. Kuvaamisen arvoinen tämmönen laitos, ja sitten täällä on nukkumatilat täällä takana. Tää ei varmaan paljon paina, tää on ehkä joku, mitähän tää on, 300 kiloa, 400 kiloa. Niin se ei paljon bensankulutusta siinä nosta, ja matka menee mukavasti ja näin poispäin. Tällaisellähän olisi kiva lähteä Lapin matkalle, kuulkaas ihmiset, ihan oikeesti. Tälleen kesällä näkee näitä tällaisia kaikkia kivoja, mutta ei muuta kuin oikein hyvää matkaa teitille. Tässähän näyttää aika ikävältä tää ilma. Tuolla nimittäin on pelkkää tummaa, sataa. Äsken välähti nimittäin ukkonen tossa suoraan ihan edessä. Ja tota, mites nyt sitten? Meinä sit se oikeesti tässä kelissä marjoja poimisi. Sinne olet alasti, siellä vaan sitten kannikat ja muut hyllyttimet hyllyy, kun siellä painelet menee, ettei vaatteet vastu. Voisin tehdä videon. Ja näin meillä marjastetaan. Täällä alkoi nyt satamaan. Pitäis niinku marjoja mennä keräämään, mutta tää voi olla kyllä vähän... No, tää on huonosti suunniteltu tää auto, kun tää paluu tästä vettä tälleen. Mun mielestä siinä ei oo otettu huomioon tuota veden kulkemista oikeesti. No jos saa vaan kuuroon, niin käy sitten siinäkin. Minusta tää nyt näyttää vähän siltä, että tää ei enää oo mikään ihan pikkukuuro, kun tossa tota, näkyy näin paljon. Näin paljon näkyy tota harmaata, mutta katsotaan nyt. Katsotaan nyt, miksi tämä homma tästä muuttuu. No, sit siinä koko ajan. Napputtelin mä ne irti jo eilen. Sinne jäi se 0.5 watin 2 metrin kone antenni jäi kiinni, mutta sen... Joo, mä olen lukenut myös kyseitä. Katsotaan minkälaista tästä nyt tulee. Se oli salama se. Tää ei ole vieläkään niin kovaa, kun me viimeksi oikein sen tultiin, miten tarttuu. Niin, kyllä. Jos ei nyt tullut tuota kertomu. Ei oikein tahtonut näkyä sen verran. Ja vesiliirto on vilkkuu jatkuvasti tossa kolmio tai sellainen, mikä tossa vilkkuu, kun on vähän liukasta. Luistonestoko siinä nyt sitten vilkuttelee vai mikä, mutta saman tekevää. Kyllä tässä alkaa kohta vettä olemaan sen verran, että vesiliirto tässä on mahdollista. Kun mehän ajelemme tällä, siinä oli jo muuten vesiliirron pumppua. No mutta tää oli kuulla, tää meni näköjään ohi sitten tässä. Mua on tullut kipeäksi. Toivottavasti et ole tullut. Me jatketaan matkaa täällä edelleen. On ruokahetkisen aika. Mitäs Teija sanoo näihin? Kurkur. Mä ilmoitin DNAlle, että johto roikkuu, niin se roikkuu tuolla maassa. Mutta en mä tiedä, ei ne näistä jakamoistakaan tunnu tai tästä. Ei tunnu paljon haittaavan, vaikka vesisade paistaa sinne sisälle. Taitaa olla lankaverkkojen alasajo kyllä jo ihan oikeasti kunnolla käynnissä jo täälläkin. Nyt täällä on tällainen säätö. Kumpi ja kampi tappeli? Kumpi voitti? Nyt on kiva lelu. Mikä tuo on joku? Nyt saa tota... Pinkuorava tai joku voi haisena. Niitä on isompiakin tollasii. Se pois sieltä eli. Kummankin puolella noin vinkulelu. Niin on, siinä on hännän puolella ja... Ota se itse kiinni. Se on semmonen karvareuhka. Se on ihan eläinkaupasta ostettu. Ei oo kyllä enää niin lelun näköinen. Se piti olla sisälelu. Niin.
Tää ei oo kuolleet rotat. Katso. Saalis. Pintas. Mitä tehty uudistiin Mikon? Koko ajan häviä. Nää on kuulkaas tosi hyviä. Punaviini Marja Kiljuva tulee näistä. Eiks tuu? Niin, saa olla aina kännissä. Koskahan ne ylilaudan loppii ole kännissä, kun ne vaan tuntuu, että niitä ahistaa siellä. Ne kävis keräilemässä ne finninaamoset ES-jonnet siellä, mitkä möliseeni. Ja alle kaksivitoset turhuuden tiellä kulkijat siellä ylilaudalla, niin opettelis tekemään kiljua ja olemaan aina humalassa. Ei ne taida oppia koskaan. Ne on sellaisia uusavuttomia. Vähän niin kuin noi kaljapullojen keräilijät kiinni. Ne on vähän aina jossain ties missä. Väärissä paikoissa ollaan. Siirryttäis 15 metriä toiseen kohtaan, niin saatais tonnin saldo, mutta ollaan vaan niitten periaatteiden vietävänä siinä, että ei oikein tiedetä niinku. Se on toi ihmisillä toi, kun ne on niin. Voi teitä hulluja. Ootte sitten vähän hörppiä. Häh? Kohta kaatuu kuule toi penkki. Kaksi umpihullua painaa siinä menemässä. Miks nää nyt vois jo väsähtää? Eiks väsytä jo? Nää vaan jatkaa. Lähtee nukutaan. Terve. Terve. Katsomme. Onko sitä koko ajan pelä? Joo. Se on hyvä vaan, nukkuu sitten hyvin. Päästään helpomman yllä. No, kun se pääsee kissankaa vielä tuossa vetään, menee parit leikit. Ei tarvii iltavenkkiä enää. Kissa jatkuu tunnissa ja koira jatkuu.
Niin mikä se kissa näkö oli hyväksykänä? Vittu mitä peli, kissa tiputtaa pöydän tavaroita, toi menee sitten ottaa alla. Ja... Mm. No yhteistyö. Meillä on, että kissa aukas ovet ja koira karas on vastaan. Mulla eilen kävi semmonen juttu, kun me siivosin aamulla, niin mieltä tämmönen roskapussin käytävää. Pasi tulee katsoa, että huomasi, että koira on käytävä. Ui! Niin se oli kyllä... Tämähän lähti tänäänkin, kun mä menin käytävää, niin saman tien se siitä lähti menee ilman lupia. Nyt mäkin muistin ottaa valokuvaa. Taistelkaas nyt vähän se. Se menee yhtä äkkiä ohi, kun alkaakin. Roosako antoi periksi? Se on ollut vähän niin kuin vuorotellut. Aika me ei nyt teidän rähinöitä kerätty sit saamaan talteen. Se on niin säkää, että sen saa. Kato, kun se alkaa yhtä äkkiä. Nyt ne vähän rauhoittu, nyt ne taas kiertää kuin kissa kuumaa puuroa. Ei sitä harjoittaa. Niin on niin. Mihin tää nyt lähti? Roosa! Mä lähden kyllä törsäämään tänne näin.